Petri Polarinen, voittomaalin tekijä tänään kiihkeässä huippukamppailuissa. Miltä tuntuu? No totta kai hienolta tuntuu kärkipelistä, niin pistä pallo pönttöön, että näitä vartenhan pelataan ja reenataan käsät, että saadaan tuon niin hyviä pelejä. Teidän ketjulla toimii erittäin hyvin tänään, teitte 4-5 maalia koko ketjulla. Millä on salaisuus? No en mä tiedä, niin siinä vaan kemiat on kohta, että aika vähän ollaan itse asiassa päästy pelaamaan yhdessä, mutta niin alusta asti ollaan, kun natsa on tosi hyvin. Ja tuon, niin mikä siinä on pelata, jalka käy ja maisemat vaihtuu, niin mukava ollut. Steelers tuli aika kovalla asenteella ja kovalla kontaktipelillä tänään. Onko tämä liian kova peli vai onko se hyvä? No en mä tiedä, että oliko se mitenkään millään tavalla liian kova peli, että Steelers tiettiin fyysiseksi joukkueeksi, mutta meillä on kuitenkin hyvä jalkainen porukka ja sovittiin, että lähdetään haastamaan kaveria niin kaksin kamppailussa, mutta niin sitten myös yksikkösissä, että ja se tänään kyllä puri ihan hyvin, että saatiin niiden aika loppujen lopuksi hidas pakisto liikkeelle. Nyt Blue Fox on mukana kärkikahinoissa. Miten säilytetään nyt tämä hyvä tempo ja tämä hyvä vire? No ei mitään, niin tästä huomenna niin palauttavalle reeneillä ja tiistaina tähinnä taas tänne lajiharjoituksiin ja sitä kautta, että ei se mitään poppakonstoja, että pidetään hyvä fokus reeneissä ennen kaikkea yllä, että siellä tehdään asiat hyvin. Oliko teillä hyötyä kotiyleisöstä tänään? No ilman muuta, tämä on ihan mahtava yleisö täällä pelata, että itsellä henkilökohtaisesti oli niin kuin yksi suurin syy, että tulin tänne pelaamaan, että näkee ja kokee tämä. Hienoa Petri, onnea jatkossa ja odotamme vielä maalia. Kiitos paljon.